Mä menetin mun neitsyyden, kun mä olin 21-vuotias. Yleisemmin se menetetään 16-vuotiaana Suomessa, joten mä olin pikkasen myöhäisherännäinen ton asian suhteen. Ja mä muistan sen ahdistuksen määrän. Kaverit kertoi tarinoita niiden naisseikkailuista, ja mä katkerana kuuntelin. Mä koin semmoista niin kuin eläimellistä painetta, mitä mä en päässyt purkamaan. Mutta se syy, miksi mä tästä nyt kerron, on se, että uutisissa on ollut juttua incel-ilmiöstä viime aikoina. Incel tulee sanoista involuntary celibacy. Ja käytännössä sillä tarkoitetaan nuoria miehiä, jotka on niin puutteessa, että ne kääntää sen ahdistuksensa vihaksi naisia kohtaan. Tässä viime vuosien varrella on ollut myös tapauksia, missä se kärsimys on käännetty kostoksi, on siis tapettu ihmisiä. Ja ampui kohti ihmisiä ajoneuvonsa ikkunasta. Tuossa ainakin 10 ihmistä on saanut surmansa yliajossa. Ja on 25-vuotias ontariolainen mies. Poliisi ei ole vielä kertonut mahdollisia syitä teolle. Joissain lehtiartikkeleissa on puhuttu jopa incel-vallankumouksesta. Ja musta tuntuu, että tämä termi on herättänyt pikkasen pelkoa ja etenkin hämmennystä siitä, että mikä tämä homma on ja mistä se on tullut. Näissä uutisissa on mainittu usein myös tiettyjä keskustelupalstoja, jotka on ikään kuin näitä insleiden kotikenttää. Reddit ja 4chan mainitaan usein. Ja mä ajattelen sillä tavalla, että väylä tämän ilmiön ymmärtämiseksi on ymmärtänyt keskustelufoorumeita ja sen takia mä teen tämän videon. Nimittäin määritelmällisesti mäkin kai olin sitten jonkinlainen incel. Ja sen lisäksi mä olin 4chanin ja sen Suomi-vastineen vakikävijä, joten mä tunnen sen kulttuurin hyvin. Siispä mä ajattelin näin omien kokemusten ja havaintojen kautta yrittää purkaa tätä ilmiötä ja selostaa, mistä siinä ehkä mun mielestä todella on kyse. Mutta ensin mun pitää viedä teidät kierrokselle 4chanin ja sen Suomi-vastineelle ylilaudalle, niin kuin mä vein mun työkaverit meidän kahvihuoneessa. Saanko nyt jo katsoa tätä? Joo. Oo! Okay. Mitä nää kuvat on? Siis arvostatko sä tuosta sä peeniksiä? Mulla tää niinku näyttää niinku skitsofreeniseltä. I will make hurting other people my life's purpose. Mitä? Silmiä teen tulee teinityttöjen farkkuperseitä keskustelu. Nyt niitä pilluperse M-kuvia lisää, kiimaisia teinejä, valtikkani nousee, kiima vitun tahtiin, teinin maito kummut, mahlakuorutus päällä. Mulla tulee semmoinen olo, että mä haluaisin puhdistaa tämän sivuhistoriaan. Eräs henkilö puhuu täällä itse innostaa ja hänelle vastaan shut the fuck up, faggot fucking fag. Okei, mitä nämä tyypit on? 4chan ja ylilauta on ImageBoard-tyylisiä keskustelupalstoja, eli suomeksi lautoja. Niillä keskustellaan anonyymisti aiheista, jotka on mahdoton rajata mihinkään, mutta perinteisesti ne on hengeltään villiä länttä, jos kaikki menee. Siis kieroa ja mustaa huumoria, pornoa ja väkivaltaa runsaasti. Suurin osa keskusteluista kuitenkin käsittelee aivan arkisia viattomia asioita. Oleellista on se, että käyttäjiä on niin paljon ja keskustelu on niin vilkasta, että laudoilta pulppuaa jatkuvasti uutisotsikoihin aiheita ja valtavirtaan viiveellä leviävää nettikulttuuria. Esimerkiksi termi Jonne tai sanonta 5x5 on lähtöisin Suomi-laudoilta. Tyypillisesti laudalta oman yhteisönsä on löytänyt ulkopuolisuuden tunnetta kokevat ihmiset. Kävijöiden kesken vallitsee samanaikaisesti alemmuus- ja ylemmyyskompleksi, joka kumpuaa siitä ulkopuolisuuden tunteesta ja siten yhteisön tuoman voimaantumisen tunteen korostumisesta. Laudat tarjoaa kävijöille vertaistukiverko, joka koostuu muista feelsit ymmärtävistä ihmisistä. Tämä incel-ilmiö mun mielestä liittyy laudan kävijöiden eli nyymien suhtautumiseen yhteiskunnan mallikansalaisia kohtaan. Laudoilla nimittäin puhutaan usein alfoista. Alfoilla tarkoitetaan tämmöisiä treenattuja, komeita naisten miehiä. Suhtautuminen niihin on kahtalainen. Toisaalta niitä kadehditaan, koska ne saa naisia, mutta taas toisaalta niitä halveksutaan, koska niissä ei nähdä muuta sisältöä kuin salilla käyminen ja juhliminen. Mä muistan itsekin joskus lukiovuosina olleeni kateellinen niille koulun suosituimmille pojille, joiden elämä vaan vaikutti olevan semmoista yhtä onnistumista ja bileitä ja koulun suosituimpia tyttöjä. Toisaalta mä koin olleeni jotenkin tavallaan heitä valaistuneempi semmoisella tavalla, minkä sisäistää vaan niin kuin ulkopuolisuuden ja yksinäisyyden kokemuksen kautta. Joskus mä koin sillä, että ne on niin kuin tyhmiä, mutta niillä silti menee hyvin ja se oli tosi epäreilua. Alfojen lisäksi epäsuosioon pääsee myös naiset, koska yleisen uskomuksen mukaan naiset on niin tyhjäpäisiä, että ne ei osaa arvostaa mitään muuta kuin vaan lihaksia.
Mä olin nuorempan ujompi ja omissa maailmoissa niin kuin ehkä edelleenkin, mutta en mä ikinä kuitenkaan ollut niin kuin todellisesti ulkopuolinen tai todellisesti yksinäinen. Enkä mä sen takia kokenut jotenkin tyttöystävä haikailujen lisäksi mitään oikeat katkeruutta, saatika vihaa niin kuin vaikka koulun tyttöjä tai poikia kohtaan. Enkä mä todellakaan ollut ainoa. Näistä alfoista ja naisista puhutaan alentavaan, mutta toisaalta metatasoja täynnä olevaan hirtehiseen sävyyn. Muutenkaan nyymejä ei voi niputtaa mihinkään yhteen joukkoon, ja tääkin video on täynnä vahvaa yleistämistä ja karikointia. Mun kaltaiselle itseäyttävälle nuorelle 4chan ja sen Suomi-vastineet tarjosi mukavaa vertaistukiverkostoa. Mut mä muistan silloin joskus 10 vuotta sitten lukeneeni aidosti naisvihamielisten ihmisten kirjoituksia. Ja mä muistan myös sen, että mä niin kun ymmärsin, mistä se viha kumpuaa, mutta mä en kuitenkaan jakanut niitä. Ja näin mä luulen, että se oli suurimman osan ihmisen kohdalla. Esimerkiksi 2014 ensimmäisen NS Incel-iskun tehneen ja median puolesta guruksi tituleeraaman Elliot Rogerin ajatuksia ymmärretään, mutta enimmäkseen hän on mun mielestä vitsien kohde. Sen yhteisön koodisto ja huumori, metatasot on niin monisyisiä, että ulkopuolisen voi olla vaikea, ellei mahdoton ymmärtää niitä. Yleistään kuitenkin voisi sanoa sillä tavalla, että siihen kulttuuriin on sisäänkirjoitettu tietty altavastaajan rooli. Se yhteisö saa voimaa normimaailman shokeroimisesta, koska se antaa vallan tunnetta, mitä nämä hylkiöt muuten ei saa. Se kierro, outo, metatason huumori, porno ja väkivalta on mun mielestä sille kulttuurille ominaisia osittain siksi, että se luodaan entisestään vielä erottelua meidän ja niiden välillä. Se yhteisö näyttää keskisormea normimaailmalle sääntöineen ja ihanteineen. Ja se on sopiva yhteisö semmoiselle some men just want to watch the world burn -kulttuurille. Paikat laitetaan paskaksi, koska ne voidaan. Ja sitten kun media noteeraa jonkun laudalla tähtäneen asian, niin se on vaan bensaa liekkeihin. Sen yhteisön mielestä on valtavan hauskaa, kun joku täysin nettikulttuurista kujalla oleva senioritoimittaja tekee semmoisia kauhistelevia, paisuttelevia, mustavalkoisia päätelmiä. Esimerkiksi nimeää laudat vihasivustoiksi tai puhuu naisvihamielisyydestä incel-vallankumouksena tai tituleeraa Elliot Rogerin guruhahmoksi. Mun mielestä ulkopuolisen voi olla vaikea ymmärtää se, että sen sijaan, että syntyisi jonkinlaisia selkeitä organisoituja liikkeitä, syntyy pikemminkin hyvin väljiä, hähmäisiä yhteisöjä, jotka jakaa semmoisen tietynlaisen mielialan. Ja se kaikki energia voi syttyä herkästi ja purkautuu helposti johonkin tiettyyn suuntaan, sitten laantua ja lähteä taas johonkin toiseen suuntaan. Mun mielestä naisten vihaaminen ei ole mikään oikea ideologia tai liike, vaan pikemminkin vaan yksi lopputulema ja oire sille turhautumisen, katkeruuden, ulkopuolisuuden tunteelle, mitä näissä ryhmissä yhteisesti pahimmillaan koetaan. Se parikymppisen nuoren epätoivo, jolla ne elämän rakennuspalikat ei ole aivan kaikki kasassa. Ei ole väliä sillä, että mitä tehdään, kunhan vaan päästään järsyttämään niitä valtarakenteita. Ja mä uskon, että tästä kumpuaa esimerkiksi Trumpin tai alt-rightin suosio 4chanilla tai Jussi Halla-ahon suosio ylilaudalla. Ei niinkään poliittisesta syystä, vaan sen takia, että ne on ulkopuolisia, vahvoja hahmoja, jotka järsyttää näitä normeja. Mun mielestä median ei pitäisi pelotella tai demonisoida näitä NS-liikkeiden sympatisoijia liikaa, koska se vaan lisää sitä ulkopuolisuuden tunnetta. Pikemminkin mun mielestä pitäisi käsitellä sitä todellista ongelmaa, joka kumpuaa ehkä nuorten miesten syrjäytymisestä. Sen demonisoinnin sijaan mä haluaisin antaa myötätuntoa ja miettiä, että mikä johtaa niin pahaan oloon, ettei ole muuta tartuttavaa kuin viha ja hävitys. Painu ylemmäksi ja vittu.